Todiin vielä myöhäistä iltaa vielä. Videot on lataamassa. Yksi latautuu siellä. Yksi video tuolla. Sieltä tulee yhdet videot siellä. Mulla on kännykästä tulossa yksi video. Se tulee kohta. Niin ja sitten mä löysin leffan. Tää meni hetken etsimisessä, että mä jouduin käymään noin kaikki läpi tuolta. Kävin läpi äsken koko tämän arsenaalin tässä kasassa, TV-luona. Näissä missään sitä ei ollut, tässä kasassa. Ei ollut, eikä ollut tuolla. Kävin tosta aika hyvin noita torneja läpi. Ei ollut tossa. Sitten mä tajusin, että mulla on tuolla jotain. Tuolla on jotain alemmassa vetolaatikossa. Leffoja siellä. Bingo! Sieltä löytyy kaksi meikäläisen hyvää elokuvaa. Armamurhaa ja Blu-ray ja sitten Heavy Reissu Blu-ray. Näin, nyt multa löytyy kaksi hyvää leffaa, niin vois laittaa luikauksella katseluun sitten, kun mä ajattelin, että mä katon leffan. Nyt mulla on ne leffat, mitä mä etsin ja voisin kattoo. Sitten mun oli semmonenkin leffa, kun toi, niin kuin sanoinkin, että Pahan kujat. Tai sitten tässä oli Koti-ikävä ja sitten oli tämä Putovia enkeleitä tai Väärät juuret. Tai sitten Likka-elokuva. Siinä on 3, 4, 5, 6 elokuvaa. Semmoista, mitä mä voisin kohta laittaa katseluun tässä ihan justiinsa sitten. Se tämmöstä. Se taitaa olla sitten, että mä lähden kiinni. Ehkä Heavy Reissu elokuvan pariin. Varmaan sen elokuvan pariin mä lähden katselemaan nyt, mutta se voisi ollakin nyt, kun mä sitä ettinkin tossa justiin. Varmaan sen luikautan nyt sitten katseluun ja tähän loppuun vielä. Olisin halunnut saada toimimaan tällaisen kameran. Olympus. Faro Emil 20, 8 megapikselinen digitaalikamera. Olisin halunnut tämän saada testiin ja kuvata tällä video, mutta ei tätä saa, mä en saa tätä toimia. Tämä ei lähde päälle, ei lataa tätä. Ja täältä puuttuu muistikortti. Taisi ollut ihan pieni näppärä, pieni pokkari. Verrattuna tällaiseen isoon pokkariin. On se verrattuna isompi. Kun lähdetään vertailemaan. Oi vitsi, lähti lapasesta, perkelee. On se kyllä isompi toi toinen. Mut joo. Tällainen tapaus tällä kertaa lähti vähän lapasesta, kun ei pysty kuvaamaan kunnolla yhdellä kädellä. On tää kyllä aika perseestä. Koita itse kuvata videotasi kännykällä ja yhdellä kädellä. Et pysty kuvaamaan. Ja sit mä löysin tämmösenkin samalla, kun mä siivosin. Tohon mä saan digikameran kiinni tähän päähän. Ja sit kun se on tossa päässä toi digikamera, niin sit mä voin tällä kuvailla jonkunlaista videoa. Tällaisella. Mutta ei siitä sen enempää, niin tämmönen kamera. Tällä voidaan heittää vesilintua. Ja sellaista. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa. Niin elokuvan pariin tästä lähdetään ja tällaista. Ja just. Kyllä tää on perseestä tää. No voi helkatti, kun tää kuvaaminen ei nyt toimi. Pysyis nyt kamera perkele siinä tuolilla nyt paremmin. Pysy nyt perkele siinä, äläkä ala vittuilee. Sori kielenkäyttö, mutta tää on hankalaa. Pikkusenkin, kun mä liikautan tuolia. Ja tuolia liikautan, niin kuvaukset menee ihan mutkalle saatana. Sori vaan nyt. Mutta näitä ei sitten. Nämä tulee raakana puhelimesta suoraan. Ei editoida, ei mitään. Raakana tulee. Mutta ei tässä sen kummempaa. Vähän mä sain siivostua pikkusen tätä pommia poistata, mutta on tässä pommi. On tässä vielä kauhea pommi. Voi morjesta pöytää. Ja tämäkin on täällä pommin jäljiltä tämä pöytä. Tämä näin. Hirveä pommi. On se pommi. Mutta ei voi mitään. Sellaisessa se elämä on. Ei muuta kuin nyt elokuvan maailmaan. Näihin kuvintatunnelmiin. Elokuvan katseluun. Hei hei.